No niin. Marttille vetteen karhurasvalla jäljen tuo. Martti. Nyt ollaan rasvajäljellä. Tuohon tai justiin jäljellä. Lukee nokka just siellä missä onkin. Siellä se on, hyvä, siellä. Siellä on. Siellä on karhurasvajälki, hyvä. Hyvä Martti, hyvä. Hienosti poika, hyvä perkele. Hyvä. Seuraava. Karhun veri. Pissatauko. Noin. Sieltä löytyi karhuverin jälki. Suomessa oleva jekki. Niin, hyvä poika. Hyvä Martti, hyvä. Hienosti. Martti. Hyvä poika, hyvä. Hienosti.